Morjes. Käydään läpi ton EKP:n kesäkuun kokouksen anti. Ja iso viesti tuosta kokouksesta on se, että EKP on edelleen tiukasti talouden tukemislinjalla. Eli keskuspankki on edelleen huolissaan tästä euroalueen talouden tilasta ja sen takia pyrkii varmistamaan sen, että talous pääsisi mahdollisimman hyvin sitten jaloilleen. Ja ennen tätä kokousta iso kysymys oli se, että mitä tehdään tälle pandemian torjuntaan tarkoitetulle PEPP-osto-ohjelmalle. Tässä taustahan on se, että maaliskuussa päätettiin, että näitä PEP-ostoja jatketaan merkittävästi korotetulla tahdilla seuraavan 3 kuukauden ajan rahoitusolosuhteiden kiristämisen estämiseksi. Ja nyt sitten tämä päätös tehtiin niin, että päätettiin jatkaa tätä merkittävästi korotettua ostotahtia seuraavan 3 kuukauden ajan, eli tuonne kesän yli. Ja päätöstä perusteltiin jälleen kerran samoilla tekijöillä kuin tuolla maaliskuussa, eli halutaan välttää se, että rahoitusolosuhteet kiristyisi ja sitä kautta talouden toipuminen vaarantuisi. Muilta osin politiikkalinja pidettiin täysin ennallaan, eli EKP ei yllättänyt markkinoita. Ja tosiaan talletuskorko on edelleen miinus 0,5% ja ohjauskorko 0%, ja nämä korot tulee tämän nykyohjeistuksen mukaan pysyy näillä tasoilla vielä erittäin pitkään. Eli ei mitään uutta auringon alla tämän osalta. Talouskuva meni yllätyksettömästi parempaan suuntaan. Ja tässä viitattiin erityisesti näihin euroalueen nopeasti eteneviin koronarokotuksiin ja sitä kautta talouden avautumiseen. Ja EKP arvioikin, että tällä hetkellä talouskuvan riskit on laajasti tasapainossa. EKP nosti esiin erityisesti palvelusektorin tilannetta, joka paranee nopeasti sitä mukaan, kun noita rajaamistoimia päästään purkaan. Teollisuuden vauhtia jarruttaa kuitenkin tuo komponenttipula ja tuotantoketjujen häiriöt. Mutta siitä huolimatta parempaan suuntaan ollaan menossa. Ja tämä näkyy siinä, että keskuspankin kasvuennusteita nostettiin todella reippaasti. Eli tämän vuoden kasvuksi ennakoidaan 4,6%, ensi vuodelle 4,7% ja sitten vielä 2023 vuonnakin 2,1%. Eli vahva tällainen nousukausi on keskuspankin arvion mukaan nyt käynnistymässä. No, inflaatio on puhuttanut paljon markkinoita keväästä alkaen, ja keskuspankki jatkoi tällä vanhalla linjallaan, eli edelleen vähättelee näitä euroalueen inflaatiopaineita. Lagarde kyllä totesi tuolla lehdistötilaisuudessa, että inflaatio tulee kiihtyyn tässä lähikuukausien aikana, mutta tämä kiihtyminen johtuu lähinnä tilapäisistä tekijöistä, eli energian negatiivisen pohjavaikutuksen poistumisesta ja sitten Saksan arvonlisäveron korotuksen heijastusvaikutuksista. Mutta keskuspankin näkemys on se, että nämä tilapäiset tekijät kun poistuu, niin noi alla olevat inflaatiopaineet on vaatimattomia. Ja sitten ylipäätään tämä tällainen talouden vapaa kapasiteetti, euron kallistuminen pitää inflaatio kurissa. Ja senpä takia EKP ennustaa, että pohjainflaatio nousisi tuolla 2023 vuonna vasta 1,4%. Ja tämä inflaation aneemisuus yhdistettynä tähän vähän vielä epävarmalta näyttämään toipumiseen perustelee tätä elvytyslinjalla jatkumista. Mutta isossa kuvassa tämä kokous ei tuonut oikein mitään uutta tähän näkymään. No miten jatketaan tästä eteenpäin? No meidän näkemys on se, että kun tästä kesästä päästään ohi, talous pääsee paremmin jaloilleen, niin EKP tulee syyskuussa palauttaa noiden PEP-ostojensa määrän alhaisemmalle tasolle. Tämän jälkeen saadaan odottaa sitten isompia linjamuutoksia pidemmän aikaa, yksinkertaisesti johtuen siitä, että ei tässä ole oikein varaa lähteä kiristämään rahapolitiikkaa, mutta ei oikeastaan kyllä tarvetta enää keventääkään sitä. Syksyllä kuullaan myös tuosta strategia-arviosta, eli siitä, että minkälaisiin tavoitteisiin keskuspankki sitten jatkossa tähtää. Ja tuolta kaivataan lisätietoa esimerkiksi tästä inflaatiotavoitteesta, että onko se jatkossa sitten lievästi alle 2% vai 2% jollain symmetrisellä vaihteluvälillä. Korot pysyy lyhyessä päässä korkokäyrään tällä nykytasolla vielä pidemmän aikaa. Talletuskoron nostoa voidaan odottaa aikaisintaan 2023 vuoden loppupuolella, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että asuntovelallinen voi nukkua ihan rauhassa yönsä yli. Noin asuntolainoissa usein käytetyt viitekorot Euribor 12 kuukautta tulee pysyä alhaalla vielä pidemmän aikaa. No, tämä EKP:n into pitää tätä korotettua PEP-ostotahtia yllä tarkoittaa sitä, että pitkät eurokorot tulee tässä kesän aikana mönkiin suurin piirtein näillä nykytasoillaan. Mutta sitten kun tätä ostotahtia tuodaan alaspäin, euroalue toipuu, kotimarkkina toipuu, inflaatio-odotukset pikkuhiljaa kiihtyy, niin me nähdään, että pitkissä eurokoroissa on sitten nousuvaraa. Eli tällaiset askelmerkit tällä kerralla. Hyvää kesää!